Hyi. Vihreä mälli. Tää kuulostaa niin kipeältä. Ostin mukaan tämmösiä pehmeitä Lootuksen nessuja. Mitä? Erityisen pehmeä, niin vittu kun tuommoisella pyyhit tuota nennää, niin satana tuntuu, että hiekkapaperilla veet satana tosta. ei tunnu kovin pehmeältä. Eikö ollu very soft? Vittu extra soft. Onhan nuo vittu pehmeitä, mutta vittu silti satana hinkkaa niin enemmän. Laita liukkaria vielä. Vittu vaseliinia naamat. Pitää sitten olla varovainen täällä, ettei tuo satana... Mikä se... Ja vittu, muistatko ne se yhden eliitin, joka tappaa nää kaikki? Se. En. Se roumaa tuolla metässä jonkun matkan päässä. Ois hyvä muuten olla se Elite Detektori käytössä. Mulla on... Joka kertoo, jos Elite on lähetty. Niin. Mulla ei. Tuo Rare-skanneri. Kertooko se Elite? Täytyy se laittaa erikseen päälle. En oo kyllä vielä nähnyt yhtään Eliteä. Rare-skanner. General. Rare NPCs. Vaan se tuo Koreta, ei se tuo Koretankin ole, vaan se oli se saatana iso ihmissusi vittu, joka oli joku 25 tasoinen eliitti. Hei vittu, mehän juostaan nyt Westiin ohi vai? Täällä on tapettu susia vaikka kuinka vittu.